Jakso Media. Mä luulin, että tämmönen ikään kuin sisäinen monologi, mitä on niin kuin esimerkiksi elokuvissa, kirjallisuudessa, TV-sarjoissa, että se on niin kuin pelkkä fiktiivinen tehokeino, että ihmiset eivät kuule päässään mitään. Niin kuin, eivät sanallista ajatuksia niin, puheeksi ikään kuin pääsisällä. Niin, tämä oli mulla ihan semmoinen, että mä elin syvään keski-ikään ennen kuin mä tajusin, että ihmiset puhuvat itselleen päässä asioita. Tämä on Vikasietotila, podcast, joka saapuu korviisi ilmaiseksi tai rahaa vastaan. Kyllä, tänään aiomme puhua maksamisesta, ostamisesta, rahasta internetin ja digitaalisuuden ihmeellisessä maailmassa. Ja sitä asiaa korviinne tuo ihana kolminaisuutemme lähes pyöreissä silmälaseissa esiintyvä Kari Haakana. Ja ei ollenkaan pyöreissä silmälaseissa esiintyvä Panu Räty. Ja itse asiassa, sori, mä en muista, minkä muutos rillit nämä on. Onko nämä enemmän? No, ehkä enemmän pyöreät kuin nelikulmaiset, mutta ne on tuommoinen... Kari, se on hieman tuollaista kulmikkuutta niin, mielestäni. Niin, tuolla on varmaan joku nimi, tuommoinen hyvin klassinen. Kyllä, mulla on retropyöreät lasit. Minä olen Olli Sulopuisto. Ja todellakin tämä on osaltaan reaktio yleisön pyyntöihin ja kommentteihin, sillä kuten nohevimmat ovat huomanneet, niin Vikasietotilahan tosiaan on tällä hetkellä kuulijoiden rahoittama show. Eli teemme jotain asiaa, digitaalista mediaa, jonka jakelu on periaatteessa ilmasta, mutta niin me vaan rohjetaan pyytää siitä rahaa. Ja nyt on tullut aika selvittää, mistä siinä on oikein kysymys. Ahneudesta. Kiitos, Kari. Mutta lähdetään siitä. Jaksolla puhutaan. Kiitos. No niin, tästä jaksotakin. Lähdetään siis siitä, että kun me puhutaan digitaalisten asioiden myymistä, oli niin kuin softaa, leffaa, tavallaan sillä on hirveästi väliä, niin kuin jotain, mitä voi monistaa helposti, mitä voi jaella internetissä käytännössä ilmaiseksi, niin periaatteessa siis yhden lisäkopion tekeminen on aina ilmasta, ja silti sitten niin kuin aika monesta digiasiasta vaaditaan ja pyydetään rahaa. Esimerkiksi Panu. Mikä on semmoinen softa, josta sä maksat huomattavasti enemmän kuin sä oikeastaan tarvitsisi maksaa? No Rome Research. Pistäpä euroja peliin. No maksoin tuossa muutama kuukausi sitten 500 taalaa. Kuinka monta osaketta sä tällä rahalla? Sillä en saanut valitettavasti muuta kuin ihanan tämmöisen niin kuin elegantiksi muistiinpanosovellukseksi ja ajatustyökaluksi naamioidun tämmöisen niin kuin, tavallaan, se on ehkä tietokanta. Musta tuntuu, Panu, että joka kerta, kun me ollaan täällä, niin sä esittelet meille jonkin uuden tietokannan, joka on muistiinpanon väline, joka toimii Markdownilla, joka maksaa säädyttävän rahaa. Hänellä on nykyään aika monta mielenpolkupyörää, otan talli ehkä jo täynnä, että pitäisikö osaa niitä heittää välineen. Mutta siis pointtina siinä, sä maksoit siitä huomattavan summan, niin onko siitä pakko maksaa niin paljon? No ei. Siitä ei ole pakko maksaa suoraan niin kuin noin paljon. Se maksaa itse asiassa... Kun Rome tuli markkinoille, niin se lähti siitä tavallaan ajatuksesta, että nyt tehdään niin kuin sovellus ihmisille, joilla on erityistarpeita. Kauniisti sanottu. Me ei yhtään katsota sua tässä, mutta tota. Eli tavallaan se on niin kuin tehty niin kuin ennen kaikkea niin kuin tutkijakäyttöön. Että se on toisen markkinoissa, että okei, käyttäkää tämä niin kuin ensiksi ilmaiseksi ja sitten nyt me siirrytään, tämä on niin kuin hyvin niin kuin varhaisessa beta-vaiheessa ja sitten sen jälkeen siirrytään maksulliseen versioon, jossa ne pyöritteli sellaista ideaa, että okei, että paljonko laitetaan, että pannaanko siitä alkuperäisiä ideoita taisi olla niin kuin useampia kymppejä kuussa. Mm. Että, niin kuin, että tämä on käyttäjille, jotka haluaa tämän, että ne on ihan valmiit maksaa tästä, vaikka ne saisi vaikka OneNotein tai jonkun muun muistiinpano-ohjelman niin kuin ihan ilmaiseksi. Siis mä muistan ehkä nähneeni just tuossa vaiheessa, koska tyyliin saatan olla jollain waitlistillä. Sitten kun se hintatieto oli, niin mä olisin, että mä voisin kokeilla tätä, mutta en mä nyt rupea tästä maksaa niin kuin välittömästi ennen kuin mä tiedän, että onko se arvosta. Mut joo. Joo. Ja sitten päätyi lopulta niin kuin 15 taalaan kuussa, joka on niin kuin tavallaan muistiinpanosovelluksesta sinänsä. Niin sehän on ihan niin kuin hinta, joka tavallaan niin kuin tässä markkinassa niin näyttää ihan niin kuin järjettömältä. Mm. Että tuommoista kukaan niin kuin tavallaan. Mä saadaan sitä, me voidaan niin kuin käyttää ilmaisia softia ihan yhtä lailla. Mutta siinä tavallaan siinä on, no itse asiassa sovellus on tehty niin kuin tietynlaiseen käyttöön ja se vaatii itse asiassa aika lailla opettelua.
ja onhan se myös brändimielikuva. Mm. Että ihan ehdottomasti se on myös brändimielikuva, että nyt tehdään niin kuin high-end tuotetta. Kyllä, aivan. Siis tämä, mikä meillekin joskus jollain yrittäjyyskurssilla opetettiin, että Mersut maksaa paljon ja se ei ole suinkaan niin kuin puute, vaan se ominaisuus. Että samalla viesti, että tämä on hieno tuote, koska tämä maksaa paljon. Kyllä, tämä niin digipuolellakin tehdään. Kyllä joo, ja sehän liittyy ihan jonkun Rome Researchin käyttöönkin. Niin se on niin kuin, tavallaan periaatteessa päästä niin kuin heti niin kuin aika helposti sisään, mutta jos sä rupeat oikeasti sitä käyttämään, niin se vaatii niin kuin, sitten jo niin kuin paljon opettelua ja dokumentaatiot on vähän sinne päin ja niin kuin tavallaan, että ne on laahaa perässä. Ja niin kuin, että siinä on tämmöisiä niin kuin selvästi, että käyttäjiltä nyt odotetaan jonkinlaista niin kuin vähän, että tähän suhtaudutaan toisenlaisena tuotteena kuin mihin tahansa niin kuin muistiinpano-ohjelmaan. Nyt kiinnostava kysymys mun mielestä on siis se, että et ihan niin kuin se ensimmäinen kysymys, minkä mä sanon, eli se, että koska siitä periaatteessa voisi maksaa 0 euroa, tai siis tarkoitan, että ne voisi myydä sitä vaikka sille 1 sentillä kuukaudessa, mutta ne ei tee niin. Niin miten selvitetään itsellemme tämä ristiriita, että tuleeko siis aina semmoinen olo, että nyt mä maksan tyhjästä tietyllä tavalla, että tämähän ei teknisesti ottaen, tämän ei tarvitsisi maksaa mitään. Niin siis siinä on tuo tekninen puoli ja sitten tosiaan se niin kuin mielikuvapuoli, että sitten se voi myöskin olla tuote, jota mä nimenomaan haluan tukea. Siis että se tuote on mun mielestä niin hyvä tai se tuotteen pyrkimys on niin hyvä tai siellä taustalla on jokin semmoinen ideologinen asia, että mä ikään kuin kannatan sitä, että se ei muodostu pelkästään siitä, mitä mä nyt sanoisin, niin kuin lisäarvosta, jonka mä katsoin, että se tuottaa, eikä pelkästään niistä tuotantokustannuksista, jotka sen tekemiseen menee. Toi on erittäin totta esimerkiksi tuon niin kuin roaming kannalta, että se niin kuin mä pidän siitä ideologiasta, mikä siellä taustalla on, että ne haluaa niin kuin tavallaan tehdä sellaisen niin kuin tuotteen, joka tuo nämä niin kuin jonkun Vannevar Bushin ja Ted Nelsonin ja Douglas Engelbartin niin kuin visiot toteen, että niin kuin meillä on niin kuin koko internetin ja koko maailman yhdistävä verkko niin kuin tietoa, että tieto on niin kuin tekniikka, joka niin kuin augmentoi tai niin kuin laajentaa meidän ajattelua. Että se on niin kuin, niillä on ihan ääneen lausuttuna tämä, että hei, meillä on tavoitteena tehdä tuote, että joku niin kuin Somaliassa asuva pikkutyttö tai pikkupoika niin kuin voi jonakin päivänä niin kuin saada verkosta sen verran tietoa, että se saa niin kuin Nobelin palkinnon tai näin päin pois. Eli siis sä et teknisesti ottaen koe maksavasi puhtaasti kustannuksista, vaan sä niin kuin annat sille rahaa jostain muusta syystä, koska tämähän on usein semmoinen hinnoittelussa asia, mihin ehkä törmätään, että ihminen rupeaa miettimään, että minkä arvoinen tämä on, ja sitten se arvo saattaa kääntyä, niin kuin, että no miten kallis tämä on ollut tehdä. Mm. Ja sitten niin se voi olla, että joistain asioista on niin kuin helpompi mieltää, että ikään kuin ostan auton, no siinä on varmasti paljon työtä ja paljon tarvikkeita menty sen eteen. Mutta ostan e-kirjan, niin e-kirja, että joku on vähän kirjoitellut ja nyt se on niin kuin bitteni tässä mun ruudulla, että tähän ei ole mennyt paljon työtä, joten ei tämä ole niin kuin paljon arvoinenkaan. Joo, se on niin kuin kaksijakoinen, että mä maksan niistä niin kuin poikkeuksista ominaisuuksista, joita siinä on tällä hetkellä, ja mä maksan niin kuin siitä visiosta. Ja sitten tavallaan mä en edes usko siihen tavallaan niiden suureen visioon. Mä en pidä sitä äärimmäisen mitenkään erityisen todennäköisenä, mutta mä maksan niin kuin tavallaan siitä suunnasta, jonka ton tyyppinen visio voi tuottaa sille niin kuin tuotteelle. Mm. No sitten on toinen semmoinen iso juttu, joka on, ainahan se on ollut olemassa, mutta se on viime vuosina korostunut varmasti, nimenomaan kun puhutaan taas digitaalisten hyödykkeiden ostamisesta, ja se on se, että ei oikeastaan enää kertaostoksia, alkaa olla niin kuin tilauksia. Ja meillähän on aiempi vikasietotilan jakso, jossa me pyöriteltiin asiaa nimenomaan siitä kulmasta, että onkin hankala oikeastaan niin kuin ostaa ja omistaa asioita digitaalisesti. Se on melkein aina niin kuin vuokrausta, mutta nyt puhe on siitä, että voisihan se vuokrauskin tehdä niin kuin kertahinnalla. Maksan kerran ja saan käyttää tätä 15 vuotta tai mikä ikinä se onkaan, mutta niin entistä enemmän on semmoista, että ihmiset pyydetään toistuvasti pieniä summia rahaa, kuten myös vikasietotila tekee, ja me palataan siihen tässä jaksossa, ei vielä hätää. Mikä niin kuin, kun Kari, sä oot vohkanut hirveän paljon erinäköisistä tilausvideopalveluista, Svodi-palveluista, niin mikä siinä sun mielestä on se juttu, että minkä takia tulee koko ajan uusia tarjokkaita, jotka sanoo, että hei, alan maksamaan tällaisista ja tällaisista videoista joka kuukausi joku summa. Mikä sitä ajaa, sitä tarjontaa siellä? No tietysti sitä ajaa ensinnäkin tottumus, eli että se alkaa olla jonkinlainen oletettu tapa kuluttaa sisältöä tai niin kuin ostaa palvelua. Eli siis, että se on sulle jo tuttu, Netflix tekee tätä, sä ostat joka tapauksessa vuokraa tai maksat Netflixille. Olemme kuin Netflix, mutta sillä erolla, että. Eli se on niin kuin tavallaan helppo perustella sille käyttäjälle, että se malli on ikään kuin sama. Se on varmasti siinä niin kuin, se niin kuin keskeinen syy. Sitten voi olla ihan niin kuin tavallaan triviaaleja asioita, että
että kun jonkun Svodi-palvelun perustaminen nykyään, niin senhän voi tehdä ilman, että koodaa tai ilman, että niin kuin palkkaa yhtään koodaria, ja sä kokoat sen valmiista palikoista, että sä käytät AVS:ää siihen itse videopäkkärinä ja sä käytät niin kuin jotain CDN-palvelua siihen jakeluun ja sitten niin kuin laskutus ja asiakassuhde on jossakin kolmannessa palvelussa. Ja se ehkä tarjoaa tällaista niin kuin ostamismahdollisuutta ja se voi olla jälleen kerran, en tiedä, tämä on spekulaatiota, että se on sellainen maksamis-, vuokraamis-, ostamismuoto, jossa se konversio on hyvä. Että siitä niin kuin tulee enemmän fyffeä kuin siitä, että sä ryhtyisit perimään jotakin niin kuin kertamaksua tai niin kuin vaikka kerran kolmessa vuodessa tulevaa maksua. Niin, siis ihan jos miettii silleen, että iTunesin osta MP3 tai niin kuin 10 MP3, eli albumi kerralla, niin käytännössä Spotify ja vastaavat söi sen, että, niin kuin, että on vaan ihmisille psykologisesti helpompaa tehdä noin. Ja sitten musapuolella, tähän vähän riippuu keneltä kysyy, mutta siellähän sitten sanotaan, että nykyään siis tulee enemmän rahaa digitaalisen musiikin kaupasta, kuin tuli silloin, kun myytiin vaan näitä irtoyksilöitä. Joo, että se on kai just mennyt, tai aika pitkänkin aikaa sitten mennyt siitä ohi. Ja sitten niin kuin siihen voi liittyä myös erilaisia oikeusasioita, että jos puhutaan Spotify-palveluista, niin että millä perusteella ne oikeuksien omistajat, jotka edelleen myy sitä vaikkapa omistamaansa elokuvaa, että minkälaista niin kuin tulovirtaa ne edellyttää tai odottaa sieltä ikään kuin kuluttajalle sitä filmiä sitten myyvältä palvelulta, kuten vaikkapa Netflixiltä, niin sekin vaikuttaa siihen, että minkälainen niin kuin tulomalli tai toimintamalli sillä Spotify-palvelulla voi olla. Siis sehän on myös nähty, että sinänsä kaikki isot softafirmathan on jo melkein kääntynyt siihen, että ne myy kuukausitilauksia. Siis Microsoft tahkoo rahaa niin maan pirusti sen takia, että ne ei enää posteta laatikoita tai ajata laatikoita rekoilla ympäri maailmaa kaupahyllyä, vaan sieltä ostetaan niin kuin kuukausitilaus. Adobe on tehnyt saman, että mä muistin, että mä olisin valittanut, että miten perseestä oli niin kuin se Adoben tilauksen periminen. Eli tämä selvästi toimii tavallaan julkaisijoiden näkökulmasta, että se on jollakin tavalla helpompaa tai parempaa tai tuottoisampaa kuin semmoinen irtsarimyynti. Niin, ja sitä näkyy niin kuin hyvinkin monessa niin kuin eri toimijassa ja niin kuin ihan meidän niin kuin arjessa, että jos mä haluan saada sen Wordin tai jos mä haluan saada sen Excelin, niin en mä pysty ostamaan Wordia tai Excelin, että mä ostan koko pakettiin ja mä ostan koko oikeastaan niin kuin Microsoftin ekosysteemin. Että se on niin kuin koko tai se. Tai vuokraat sitä. Niin, vuokraan sitä niin kuin säännöllisillä maksuilla ja olen siinä niin kuin ikuisesti tavallaan. Mutta sitten niin kuin se sähköpotkulauta esimerkki, että et nehän taas sitten toimii nimenomaan minuuttitaksalla. Ainakin se on niiden niin kuin se oletusmaksusysteemi, eikä niin kuin kuukausivuokra. Kai joku niistä firmoista tarjoaa tämmöistä niin kuin kiinteätä, mutta sen hinta ilmeisesti on sen verran kova, että se ei niin kuin vedä, vaan se edelleenkin suurimmalta osalta operoi sillä minuuttitaksalla. Ja softapuolella niin se on niin kuin jotenkin niin kuin yhä enemmän niin kuin, se on niin kuin pakettikauppa, että kaikki niin kuin tavallaan kytketään yhteen. Yhä useammin tarjotaan useita tuotteita niin kuin yhden tuotteen tai niin kuin yksittäisen niin kuin palvelun niin kuin sijasta. Niin. Että se on niin kuin joku, mä ajattelin jotain Protonmailia, joka on tämmöinen niin kuin sveitsiläinen tietoturvasähköposti, niin sinne on alkanut tulla, ensin se oli sähköposti ja sitten alkoi tulla niin kuin muita ominaisuuksia, sinne yhtäkkiä alkoi tulla, sinne tulikin kalenteri liitty siihen ja sitten tuli niin kuin tallennustilaa ja nyt on VPN-palvelut ja nyt aletaan myydä niin kuin tavallaan paketteja sen, että ei olekaan enää pelkästään niin kuin joku maili. Toihan on ollut Applella ja Amazonilla tavallaan se strategia, että niillä on jokin ankkurituote. Applella se on, mikä se Applella nyt niin kuin softapuolella lienee tällä hetkellä, mutta niin kuin Amazonillahan se on niin kuin verkkokauppa. Eli että kun ostat Amazon Primein, niin Yhdysvalloissa saat ilmaisen tai nopean kuljetuksen. Ja sitten siihen ympätään niin kuin tavallaan niitä NS-lisäarvopalveluita tai palveluita, joilla tehdään niin kuin vaikeammaksi hyväksyä se, että mä lopettaisin sen Prime-tilauksen, koska sitten mut lähtee toi sarja, joka mulla on kesken ja mun musiikkikokoelma on Amazon Musicissa, niin en mä oikein voi irtisanoa sitä, että kyllä tuossa niin kuin ton Protonin kohdalla se strategia on varmasti sama, että siellä on hyvä sähköpostipalvelu, no sitten pannaan siihen kylkeen tämmöistä, että jos nyt löytyisikin parempi sähköpostipalvelu, niin kun sä oot ankkuroinut itse ikään kuin siihen ekosysteemiin tai siihen pakettiin, niin on epätodennäköisempää, että sä lopetat sen. On joo, ja sitten siinähän tulee tietenkin semmoinen niin kuin myyntiargumentti, että se on niin kuin tavallaan palvelun tarjoajalle helppo tapa kasvattaa sitä tulovirtaa, että yhdistää useita
tuotteita paketiksi, annetaan asiakkaille ikään kuin alennusta siitä niin kuin tavallaan, että sen sijaan, että mä otan sieltä yhden asian tai kaksi asiaa, niin mä otankin sieltä neljä asiaa ja tavallaan siitä tulee se tunne, että okei, että mä ostan nyt enemmän, tavallaan vähän halvemmalla. Ja tämähän on siis varmaan just sen julkaisijan kauppien näkökulmasta aika ilmeinen ja helppo tapa, että sen sijaan, että myyn sulle yhden asian 5 eurolla, niin voin myydä sulle 3 asiaa 10 eurolla, siis halvemmalla kuin 3x5 euroa. Tismalleen juuri tätä tarkoitin, koska me paremmin muotoiltu. Koska me myydään digituotetta, joten itse asiassa niin kuin just tämä aito kustannus siitä sen yhden käyttäjän lisäämisestä, se ei ole 5 euroa, tai se ei ole edes niin kuin 5 euroa minus kateprosentti, vaan se on niin kuin jotain hyvin paljon pienempää. Et siellä on niin kuin ihan erilainen hinnoittelun vapaus, että niin kuin periaatteessa asialle voisi laittaa hinnaksi 99 senttiä tai sille voi laittaa 19 euroa, että se on aika irrallaan sitä, mitä se tekeminen maksaa. Tekeminen on kiinteä kustannus ja yhden käyttäjän lisääminen ei niin kuin kasvata tai vähennä sitä kustannusta juuri mihinkään. Mutta onko tässä, niin kuin, kun me ollaan sen ikäisiä kuin me ollaan, en kerro minkä ikäisiä, että onko meidän ajattelu jotenkin kiinni vielä tietyssä mielessä fyysisissä analogioissa, siis niin kuin tavaroiden ostamisessa, ja voiko ajatella, että se ajattelu muuttuu sellaisilla ihmisillä, jotka ei ole koskaan niin kuin maksanutkaan mistään fyysisistä tallenteista, jolla niin kuin digitaalista sisältöä tai palvelua on niin kuin ostettu. Niin, no tästä on nyt kaiken näköisiä esimerkiksi, että ovatko jakamispalvelut milleniaalien mukanaan tuomme mullistus. Ja sitten mä aina vähän silleen, että sanotaan, että 10 tai 20 vuodessa merkittävän ihmisryhmän käytös, siis ison ihmisryhmän käytös olisi merkittävän paljon muuttunut. Musta on vähän niin kuin dodgeja. Mä kyllä tunnistan itsessäni tuon perspektiiviharhan, koska mä oon miettinyt, että vaikka kun meillä on suht pienet lapset, pienempi on, tai siis isompi on koululainen, jolla on siis kännykkä ja se pelaa free-to-play-pelejä ja välillä on mietitty, että niin kuin, voisiko viikkorahan käyttää siihen, että ostetaan sille jotain, että hänelle on itsellä luottokortti, joten toki mun pitää tehdä se. Ja niin kuin mun reaktio on, mä oon jopa niin kuin varmaan sanonut sille, että eikö osta ennemmin karkkia kuin joku niin kuin, mun mielestä toi on terve asenne. Joku pörröjuttu sinne peliin. Ja eikä mä niin kuin, loppujen lopuksi osaa perustella sitä millään muulla kuin, että mä jotenkin ajattelen, että sä kuitenkaan nauti sitä hirvittävän pitkään. Ja ehkä mua ihan vähän hiertää just se hinnoittelun vapaus, kun mä tavallaan tiedän, että toi asia ei maksa, niin kuin, siis se ei oikeasti de facto maksa mitään, mutta sille on pantu selkeä hinta, niin joku siinä hiertää. Niin, ja siis kyllä siinä hiertää se, että yleensä esimerkiksi noita tuommoisia in-play-tyyppisiä asioita, niin niillähän ei ole minkäänlaista jälleenmyyntiarvoa. Siis niin kuin, että periaatteessa sä voisit ostaa karkkia kaupasta ja myydä sen kovempaan hintaan kavereille. No niin, tässä Imatran kovilla kadulta kerättyjä oppeja. Kyllä, mutta sä et voi siinä pelissä ostamaasi, mitä ikinä se onkaan, niin sitä ei voi niin kuin myydä eteenpäin, eikä sillä siis sitä kautta ole sen kaltaista pysyvää arvoa kuin jollakin sellaisella, jonka sä voit myydä tai luovuttaa eteenpäin. Tai sitä tikkarista voisi syödä puolet ja myydä loput eteenpäin, se arvo saattaisi kasvaa. Mä oon nuolassut tätä tikkaria vain kerran, joten 80 senttiä. Tai koska mä oon nuolassut sitä kerran, niin se on niin kuin plus 20 pinnaa hintaa, koska siihen on tarttunut osa aurastani. Tein tästä tikkarista NFT:n, jonka myyn. Jossain vaiheessa oli näitä palveluja, joissa niin kuin tavallaan sen ohella, että sä sait ostettua sitä vaikka kuukausimaksulla, niin niitä myytiin ikuisella niin kuin tavallaan käyttöoikeudella. Mulle tulee mieleen vaikkapa Pinboard, joka on tämmöinen kirjanmerkkipalvelu. Ja sitten mäkin aikoinaan ostin tämän, että ajattelin, että minä voin laittaa tänne kirjanmerkkiäni ikuisesti. Sitten meni muutama vuosi ja ikuisuus loppui. Ikuisuudet ei ole enää kuten ennen. Ja kehittäjältä tuli sieltä niin kuin viesti, että nämä tilit nyt konvertoida tuollaisen uuden maksujärjestelmän mukaiseksi, joka on ihan normaali kuukausimaksu. Kyllä, mutta Machia on niin simppistä. Mäkin ryhdyin siinä vaiheessa kuukausi- ja vuosimaksajaksi, ja sehän perusteli niin kuin niissä sähköposteissa ihan hyvin. Kyllä, siis, kyllä. Silloin ihan alusta asti, siis Pinboardin taustahan on se, että sinne tuli iso määrä käyttäjiä silloin, kun huhuttiin, että Delicious, joka oli Yahoon omistus, Yahoo olisi panemassa sitä lihoiksi, ja Delicious oli ilmaispalvelu, joten siinä oli tämä normaali, niin kuin, jos jokin on ilmaista, niin se voidaan ottaa sinulta pois milloin tahansa homma. Ja sitten niin kuin se Jeglowski jo silloin selitti, että hänellä on tämmöinen vallankumouksinen bisnesidea, että mitä jos pyytää ihmisiltä rahaa siitä, että hän saa käyttää tämän palvelua. Sitten niin kuin mahdollista pyörittää sitä palvelua pidempään. Mutta sitten muutama vuotta tosiaan myöhemmin, kyllä siinä meni oikeasti melkein 10 vuotta mun mielestä siinä hommassa, niin se totesi, että okei, nyt ollaan taas siinä pisteessä, että mulla on niin kuin näitä vanhoja käyttäjiä, jotka on aikanaan tullut kertamaksulla sisään,
mutta kun tästä reaalisti aiheutuu kuitenkin koko ajan kustannuksia jonkun verran, siis jonkun verran raudan ylläpitoa, sillä on niin kuin omassa kolossa jossain, siis co-location paikassa, eli sillä on niin kuin oma serveri siellä. Kyllä, nyt jostain sitä. Nyt saatte ruoskia, nyt saa tulla raippaa, ihan hyväksyn tämän. Niin kuin ja sitten se, että joo, sen ylläpito on sinänsä semi-ilmasta, mutta aina välillä se räjähtää jotenkin se systeemi, jos sille, että mulla on hirveä backlog tikettien kanssa, että näiden fiksaamiseen niin tarvitsisi aikaa, käytännössä pitää palkata joku. Eli siis kyllähän sitä ihan oikeasti myös tulee tiettyjä kustannuksia ajan päälle. Ja varmaan siis, mä oon järkellyt useimmiten tuollaisissa ikuisuustilaisuuksissa, niin se törmää loppujen lopuksi ehkä asiakaspalveluun. Että sinänsä se ohjelmiston kehittämisen ehkä vielä saat tehtyä, mutta perhana se oikeus, että mennyt lupaamaan, että saat niin kuin, tiedätkö, nopean vastauksen meidän sähköpostiaspasta. Ja sitten se on niinku meikäläisen kaltainen tyyppi, joka on just kanssa ihan muina pennipennittäneen ostanut sen jonkun kertatilauksella ikuisin ja sitten 13 vuotta sen jälkeen, että miksi ette ole korjanneet tätä asiaa jo, niin kyllähän siinä varmasti tulee semmoinen mieli, että vois tota ehkä siirtyä näihin toistuviin maksuihin. Totta kai niinku hyviä niinku ohjelmistotuotteita ja niinku palveluja, niinku niitähän niinku tekee mieli myös tukea. Että ihan oikeasti se on niinku myös tavallaan, niinku, että sen takia, että jos edelleenkin kun mä näen softan, jota myydään kertahinnalla ja annetaan sille vielä niinku, jopa useita vuosia niinku päivitetään sitä, niin se tuntuu siltä, että ei, että miksi, että pyydä multa enemmän, että niinku oikeasti. No vaihdetaanpas isosta rahasta pieneen rahaan, eli siis mikromaksuihin, mikä oli semmoinen aihe, mikä tässä herätti meillä äsken kiivasta keskustelua, kun tätä valmisteltiin. Siis sehän on myös semmoinen yhden sortin lupaus, joka utopia. Ehkä utopia. Niin, utopia juuri, niin siis toinen paikka, parempi paikka, joka on vähintään yhtä vanha kuin hyperteksti ja www, eli siis useita kymmeniä vuosia. Että toive siitä, että kun ei enää tarvitse maksaa fyysisillä kolikoilla ja seteleillä, niin olisi mahdollista tehdä semmoinen maksujärjestelmä, jossa ehkä automaattisesti tai semiautomaattisesti kuluttajakäyttäjältä lähtee sieltä lompakosta mikromaksu, joka on niin pieni, että ei tarvitse miettiä, että joudanko maksamaan tästä. Siis, että ei tarvitse kohtaan netissä jotain hyödyllistä, ja mulla on käytössäni automaattinen mikromaksulompakko, joka katsoo, että sulopuisto vietti 15 minuuttia tällä sivulla, joten siirrän tänne niin kuin joitain sentin fragmentteja. Ja vähän nyt edelleen on sitä mieltä, että mikromaksut niin kuin A ei toimi, B ei luultavasti tule ikinä toimimaan. Niin, mutta tässä on kysymys siitä mikromaksun määritelmästä, niin. Että miten me niin. Määritellään se, että niin kuin yleensä sillä käsitellään niin kuin hyvin, tai käsitellään hyvin pienten rahallisten korvausten maksamista. Niin. No mä oon sitä mieltä, niin, että se on alle sentti. Niin, mutta siis, tavallaan esimerkiksi PayPal taisi määritellä sen, olisiko se jossain 10 euron korvilla PayPal tai jotain sen tyyppistä. PayPal saa tulla määrittelemään mulle ihan niin kuin tuohon oven taakse. Mä oon samaa mieltä, siis niin kuin jos me puhutaan euroista, jos me puhutaan kymmenistä senteistä, niin meillä on jo olemassa niin kuin mekanismeja, jotka mahdollistaa tämän, jolloin ne ei ole mikromaksuja. Sitten kun me puhutaan sentin osista, niin sitten me puhutaan niin kuin mikromaksuista. Meillä on myös vertailukohta tavallaan siitä, jos joku maksaa 50 senttiä, niin sitten se on silleen, että 50 senttiä on silleen kaksi lakupatukkaa tai mikä ikinä. Tai niin kuin, että euro universaali on. Kyllä. Tai just tämmöinen, että jos olisin ministeri ja kysyttäisi, että mitä maksaa litra maitoa, niin olisi mennyt päin helvettiä. Mutta mun pointti on siinä, että ehkä niin kuin mä jotenkin ajattelen, että osa mikromaksua on siis, että siellä pitää olla se teknologinen stäkki ratkaisu, joka mahdollistaa sen, että voin tehdä jotain, mikä ei onnistu niin kuin fyysisellä rahalla niin helposti. Mutta osaltaan kyse on juuri myös siitä, että saadaan irrotettua niin kuin rahan menettämisen kipu, siis poistettua sitä yhtälöstä, joten mun ei tarvitse miettiä, että maksanko tämän. Mä joskus kuullut semmoisesta tavasta kategorisoida ihmisten varallisuutta sillä tavalla, että niin ajattelee, että mikä on sellainen rahasumma, jonka he voivat käyttää sen kummemmin miettimättä, että jos otetaan niin vaikka 5 euroa. Että mä voin hyvin kuvitella, että pienituloisella Suomessa niin Femman käyttäminen kaupassa voi olla sellainen asia, jota pitää miettiä, niin kuin, että viikkobudjetti voi räjähtää siitä. No sitten se on niin kuin keskiluokkainen, kuten itse, 50 euroa, että pannaan aina nolla lisää. Niin kuin, että 50 euroa on sellainen summa, jonka tavallaan voin käyttää jostain, että voin ostaa 50 eurolla ravintola illallisen ja mun ei tarvitse niin etukäteen jotenkin räknäillä, että riittääkö rahat kerran kuussa tällaiseen syömiseen. Ja vastaavasti voidaan heittää niin nolla perää, että ihminen, jolla on vielä enemmän tuloja, niin kuin, että 500 euroa on sellainen juttu, että ei sen tarvitse miettiä tavallaan sitä. Niin musta niin kuin mikromaksut menee tavallaan tälle jatkumolle, vähän nyt riippumatta sitä, mikä se summa on, mutta kuitenkin idea on juuri se, että mun ei tarvitse miettiä, onko mulla varaa tähän maksajana, koska se on niin pieni summa, että se ei edes onnistuu. Jotenkin automatisoitu sitä, että siinä on poistettu sitä siirtokuluongelmaa, että se on varmaan siinä se. Sehän on se perus juuri, mikä todettiin, että vaikka ikään kuin saataisiin rakennettua semmoinen jälleen teknologiaputki, joka mahdollistaa sen maksamisen, niin sitten jos se vaatii napin painaltamisen, että joka kerta mun pitää erikseen päättää, että oliko tämä asia jonkin arvoinen vai ei, niin se on juuri tämä henkinen kustannus, mentaalinen transaktiokulu, joka tekee sitä hankalaa, ei niinkään se rahan menettäminen siinä ollenkaan.
Sitten vielä siis yksi pointti mikromaksuista ja lupaan ihan kohta siirrytään vikasietotilan tilikirjoihin, jotka ei ole hajautettu. Ei ole hajautettu. Kiitos. No niin, kaikilla sama vitsi. Mutta siis yksi pointti mun mielestä siinä, että sit kun käännetään niinku sitä maksajasta siihen vastaanottajaan, niin mikromaksuillahan elää vain semmoinen ihminen, jolla on aivan valtava yleisö. Siis tavallaan, että mikään niin kuin edes ikään kuin keskisuuri artisti tai julkaisija tai muu, että jos se saa sieltä niitä mun äsken vaatimia pennin osia, niin ennen kuin sulla on eurokasassa, niin se vaatii silleen 1000-päisen yleisön. Niin, ja mun mielestä hyvä osoitus tästä on se, että minkä verran niin kuin suomalainen hyvin menestyvä artisti saa Spotifysta, joka ei maksa mikromaksuilla, vaan ihan NS-oikeilla maksuilla, niin kyllähän se nyt niin kuin aika laihalta näyttää, että siellä täytyy oikeasti olla Taylor Swift, että sillä tienaa. Tunnettu suomalaisartisti Taylor Swift. Swiftin Taylor. Onko ne mikromaksuja, jos mä ostan jonkun vaikka äsken mainitun roamin sisällä on tämmöinen niin kuin puoti, minne voi laittaa myyntiin joko ihan ilmaiseksi tai ottaa jonkun tyyliin vaikkapa taala 50 jostain skriptistä tai templateista tai jostain tämmöistä. Jos mä ostan sieltä niin kuin tavallaan sellaisia, niin kuin tavallaan sen sun roamin sisällä kaupassa, painan nappia se asia on niin kuin hoidettu ja testaan jotain skriptiä. Onko nämä mikromaksuja? Ei. Oliko sinulla pannut muita kysymyksiä mikromaksuista? Siis, nämä eivät ole. Palataan tuohon niin kuin Ollin määrittelyn, periaatteessa nämä ovat mikromaksuja. Sulla on niin paljon hynkkyä. Mä en tarkoita nimenomaan sitä. Mä tarkoitan, että niin kuin, nehän on kuitenkin niin kuin, se on sujuva alusta. Se, tavallaan mä saan ne käyttöön heti ja ne hinnat on niin pieniä, että niin kuin, tavallaan niitä voi testata. Mun mielestä toi vertautuu enemmän siihen in-play-ostamiseen. Siis, niin kuin, että se on tässä kontekstissa tapahtuvaa lisäkilkkeen ostamista, eikä ne eli niin kuin sama niin kuin peleissä niin, vaikkapa. Niin. Ostan pelin sisäistä valuuttaa, niin. Ostan jonkun lisäpalikan tai asun mun peliavattarille. Se menee musta siis niin kuin sille jatkumolle, että onko se toistuva maksu vai kertamaksu. Että se on selkeästi niin kuin pieni kertamaksu, niin. Mutta siinä, että mitä ajatellaan, että mitä se mikromaksut sisältää ja niin kuin ikään kuin mitä sellaista mikromaksut mahdollistaa, mitä perinteiset maksut ei, niin siinä tapauksessa ei kyllä olla mikromaksussa. Mä yritin miettiä niin omia juttuja, että mulla on vaikka Apple Pay käytössä, että mä pystyn maksamaan, jos mä oon Safarilla niin kuin nettikaupassa, niin mä pystyn painamaan sormenjälkitunnistin, että se hyväksyy sen maksun, tai niin kuin, että kännykällä mä pystyn maksamaan sille, että mä näytän naamaani sille. Mutta sekin, jos mä yritän miettiä, että onko se ihan vaan niin kuin se, että minun pitää vahvistaa se maksu, niin se erollaan siitä summasta tekeekin sitä jotenkin niin kömpelön olla, että mä en pidä sitä mikromaksuna, joka on eri määritelmä niin, kuin mitä äsken niin, käytiin. Niin, ja mä kyllä niin kuin pidän sen mikromaksun niin kuin keskeisenä ominaisuutena nimenomaan sen kertamaksun pienuutta, ja se klassinen esimerkkihän tästä on aina ollut siis lehtiartikkeleiden ostaminen. Aina palataan. Ja aina palataan siihen, koska se on niin kuin ilmeisesti jonkinlaiselle yleisölle jonkinlainen kipukohta. Ja sitten me tullaan siihen todelliseen kipukohtaan, jota tavallaan jo äsken sivuttiin, eli että kuinka paljon voisin ajatella maksavani yhdestä lehtiartikkelista. Ja se mun niin kuin näkemys on, että, se, että, no, että jos nyt niin kuin lehden irtonumero suhteutetaan siihen, niin sitten se tarkoittaisi, että se yhden artikkelin hinta voisi olla muutamia senttejä. Ja niin kuin mutta tieteellisessä artikkelissa ne on niin kuin 50 taalaa. Mutta tässä törmätään just siihen bundlen, eli niputtamisen niin. Voimaan. Eli jos on kerran luotu semmoinen systeemi, jossa maksan kerran, mutta saan monta asiaa. Eli siis just vaikka sanomalehti, aikakauslehti, tilausvideopalvelu, siis maksan yhden kerran ja saan sieltä monta eri elokuvaa. Niin siitä on hankala sitten enää ruveta purkamaan sitä, että niin ostappa tästä vain tämä yksi asia, koska helposti käy niin, että just tuon jakolaskun seurauksena niin kuin bundlen hinta jaettuna siihen sisältyvien asioiden määrällä, niin sen yksittäisen asian hinnaksi tulee niin pieni, että ei sitä enää oikeastaan kannata myydä niin. Siihen hintaan. Että toi on hankala. Mutta niitä visioitahan on näistä, no on näitä asioita, joita me emme halua lausua ääneen, kun tämä hajautettu tilikirja ja hajautaanko tilikirjasi? Esineiden internet. Tavallaan on näitä visioita tavallaan, että vaikkapa yksinkertaisesti vaikkapa pysäköinti hoituisi automaattisesti, että se auto tunnistetaan automaattisesti, se laskutaan automaattisesti ja kaikki hoituu niin kuin ilman, että mun tarvitsee reagoida siihen itse millään lailla. Ja näitähän siis on niin kuin vaikka Helsingissäkin käytössä, että on
pysäköinti... onko se mikromaksu? No siis on pysäköintipalvelu, joka toimii niin, että sen sijaan, että mä ottaisin niin kuin automaattista lapun tai sen sijaan, että mä kännykällä ilmoitan, että olen nyt täällä, niin se skannaa siis rekkarin ja sen perusteella sitten se kytkee sen yhteen siihen sen käyttävän pysäköintisovellutiliin. Niin, mutta tässä, niin, tässä nimenomaan se, että se on, niin kuin, se on jotenkin automaattinen transaktio, tai siis sille niin. On varmasti joku niin kuin hyvä termi olemassa. Mun ei tarvitse itse tehdä mitään ja maksaminen tapahtuu, mutta kyllä ne summat sitten, kun katsoo sitä visaa, niin on ne jotain muuta kuin mikromaksuja todellakin, varsinkin kun se palvelujärjestäjä vielä heittää siihen omansa päälle. Eikö se toimiva mikromaksujärjestelmä olisi jotakin tuon kaltaista? Niin varmaan. Että se olisi automatisoitu. Kävelen ympäriinsä ja kaikki ihmiset jotenkin voi niin höylätä multa sen 10 minuutin asiaa automaattisesti. Nimenomaan. Keskustelin Panun kanssa 10 minuuttia ja se on niin arvokasta mulle. Panu laskuttaminen 30. Mutta siis kyllä mun mielestä niin kuin se mikromaksun ensimmäinen ylitettävä kynnys on nimenomaan se niin kuin transaktion pienuus. Ei niinkään se transaktion läpinäkyvyys tai sulavuus, vaan niin se siirtokuluongelma. Niin. Mikä on se, mikä on toistaiseksi ainakin kaatanut mun tietääkseni lähes kaikki mikromaksut, että et siis pysyäkseni edelleen siinä lehti- ja artikkeliesimerkissä, niin on ollut useita yrityksiä, jotka on pyrkinyt myymään artikkeleita yksittäin, mutta ne on aina kaatunut siihen, että se yksittäisen artikkelin hinta, varsinkin ottaen huomioon sen niin kuin transaktiokulun, nousee niin korkeaksi, että kuluttajan on järkevämpää tilata lehti tai ostaa niin kuin lehden irtonumeroita sen yhden yksittäisen artikkelin sijaan. Siis tästähän ainakin silloin, kun Apple aloitti, niin mun mielestä, siis kun Apple aloitti sovelluskaupan ja siellä maksamisen, niin selitettiin, että osa tästä on sitä, että ne on just tehnyt diilit Mastercardin ja Visan kanssa, että ne pystyy jollain tavalla niputtamaan ne maksut, että ikään kuin niiden on järkevää pyytää sieltä muutaman euron summia, koska sitten tavalla tai toisella ne pystyy niputtamaan niitä yhteen, jolloin sitten se transaktiokustannus, eli se mitä just Visa ja muut ottaa välistä, ei kasva suhteessa yhtä paljon, jolloin se tulee kannattavaa bisnestä. Mutta just se, että niinku 5 senttiä kerrallaan tilisiirtona on hankalaa. Kuluttajallehan se olisi niinku periaatteessa ilmasta, mutta sitten kun toinen osapuoli on firma, niin se ei enää ole ilmasta, että silloin kyllä pankki tulee sanomaan, että joku maksaa nämä kulut, ja yleensä se on sitten se firma, joka maksaa ne kulut. Ja mutta siis tätähän olisi mahdollista ikään kuin periaatteessa niin kuin viedä sitä enemmän kohti sitä pelin sisäistä maksamista. Ja Apple tietyssä mielessä on ottanut askeleita, että kun tätä nauhoitetaan, niin samalla viikolla on ollut siis Applen kehittäjätilaisuus, jossa Apple ilmoitti, että ne alkaa itse jakaa kuluttajan ostoksia niin, että jos kuluttaja haluaa maksaa useammassa erässä jonkun ostoksen, niin se maksaakin se Applelle. Eli Apple toimii ikään kuin luotottajana siinä, mikä periaatteessa, jos tätä vie tätä niin kuin ideaa eteenpäin, niin mahdollistaisi myöskin sen mikromaksamisen. Eli mä maksan niin kuin tolle lehdelle tästä artikkelista vaikkapa 2 senttiä ja ikään kuin Apple kerää sitten tätä summaa ja sitten maksaa sen sille lehdelle tai kustantajalle periaatteessa. Mutta se, että onko sen paremmin Applella kuin sitten kustantajillakaan niin kuin intressejä tällaiseen, niin se on sitten eri asia. Joo, ja siitä nyt on ihan kiinnostavia spekulaatioita, kun se on vielä auki, että miten se toteutetaan. Siis ne keskustelut, mitä mä oon vaikka just Twitteristä bongannut, niin liittyy siihen, että miten tämä menee ihan tuollaisen yhdysvaltalaisen finanssivalvonnan ja muun kautta, koska sitten luottolaitoksena toimiminen on kuitenkin säänneltyä toimintaa. Mutta sä oot ihan oikeassa, että jos niin ekstrapoloisi tuosta, piirtää samoista pisteistä viivaa vähän pidemmälle, niin sitä tosiaan voisi tehdä niin, että Apple katsoo, että missä Safarilla on käyty ja kerran kuukaudessa sitten luottokortilta lähtee joku pieni summa, jonka ne jyvittää sinne eteenpäin, koska ne voisi nimenomaan tehdä sitä aggregointia, bundlausta, jolloin saa taas niin kulut pienemmin suhteessa. Eli se bundlaaja olisi niin tietyssä mielessä eri taho kuin se niin kuin julkaisija, jos nyt edelleen puhutaan journalismista, mikä on vain jännittäviä ajatuskulkuja niin kuin suuntaan, jos toisenkin mä luulen, että kustantajille on niin kuin tuskallista luopua siitä roolista. Siis tämähän on ollut sellainen asia, minkä takia just vaikka Apple News tai muut semmoiset aggregointipalvelut, joita GAFAM on tehnyt sivuhuomio, aion sanoa GAFAM, vaikka siellä on Meta ja Alphabet aivan niin kuin ei kiinnosta. Ai sä et tarkoittanut mitään niin kuin Taru Sormusten herrasta? En tarkoitin GAFAMia. Niin siis siitä, että et ei pelkästään se, että Apple ottaa 30% perinteisesti siitä tilauksesta välistä, mutta myös se, että ne ottaa sen asiakkuuden, että siis emme tiedä, keitä nämä ihmiset ovat, emme voi tavoittaa heitä markkinointiviestillä, että ei pystytä myymään niin kuin jatkotilausta ja muuta, koska siinä välissä on se Apple, joka toimii eri tavalla kuin perinteinen maksunvälittäjä, luottokorttifirma tai pankki, niin se on ollut nihkeä paikka. On skuutteriesimerkki, joka tosiaan tuli Matias Pietilältä, hän ei sitä meille twiitannut, satuin näkemään ja sitten jotakin siinä viisastelin replyissä ja sain näpeille. Nimittäin siis se, että se meni suunnilleen näin, nyt Matias varmasti korjaa mua internetissä, jos se meni väärin. Että hän näki kiinnostavan artikkelin ja ajatteli, että voisin ostaa sen, mutta ei ollut kertamaksu mahdollisuutta. Oli vain jotenkin, että ryhdy kuukausitilaajaksi tyyppinen juttu.
Ja sitten sanoi, että huvittaa se, että mä pystyn vuokraamaan tosiaan sähköpotkulaudan niin kuin vaikka minuutiksi, mutta sitten niin kuin tämä digiartikkeli on semmoinen asia, jota ei voi vain kertaostaa. Ai, paitsi tieteellisessä julkaisuissa. Mutta sitten se maksaa vitun 30 tai 50. Niin, tai niin se maksaa useita kymmeniä euroja. Mikä tämä niinku selittää, että minkä takia sitten pääomasijoittajien rahaa polttava sähköskootterifirma on silleen, että joo, että meille kelpaa se, että sä maksat 1,50 tämän yhden kerran ja ei nähdä enää ikinä. Ja suomalainen lehtitalo on taas silleen, että missään tapauksessa ei voi tehdä tätä. No varmaan just se niinku bisnesmalli, eli käytännössä kaikki ne lautafirmat on jonkun niinku rahoittajan rahoilla operoivia ja siinä ostetaan jotain odotusarvoa siitä, että tämä kasvaa niin mahdottomasti, kun taas keskisuomalainen OYJ, niin ei ole. Kyllä se kasvaa, se on ostanut kaikki muut firmat, saakeli siis sehän on ostanut No mutta ymmärrät, mitä tarkoittaa. Ymmärrän, siis juuri tämä, että toisessa tavallaan on diskontattua tuottoa tulevaisuudesta. Ja siis mä itse mietin, että voisiko siinä olla semmoinen, että sähköskootterifirma voi olla melko varma siitä, että se sama käyttäjä käyttää sitä uudestaan. Ja siis niin kuin jo edellytyksenä sille, että sä pääset käyttämään sitä sähköskootteria on se, että sä oot luonut tilin, niin rekisteröitynyt, antanut maksutietos ja puhelinnumeros, joka voidaan tarvittavassa vaikka myydä, jos niin se tulee. Eli se lähtötilanne on eri, jos mä satunnaisesti vierailen keskisuomalaisen sivulla, en myönnä, että olisin ikinä, niin se kynnys sille, että mä lähtisin rekisteröitymään, on jo niin kuin aika niin kuin iso, vaikka siellä olisi jotain kiinnostavaa. Kyllä. Mutta se edellytys sille, että mä voin käyttää sitä lautaa, on rekisteröitymään. Joo, että siinä on niin erilainen jotenkin se käyttötilanne ja käyttölogiikka. Se kysynnän ja tarjonnan suhde nimenomaan se, että törmääkö samaan firmaan uudestaan, että minkä verran vaivaa. Usein törmää sähkölautoihin. Se on kyllä totta. Niistä voidaan tehdä suuri sähkölauta vihajakso joskus. Mutta nyt, hyvät kuulijat, se osio, jota jotkut ovat kovasti odottaneet ja nyt loput joutuvat sen sietämään, nimittäin siis vikasietotilan maksumuuri, eli muksuluuriasiat. Mulla on hirveä siis aina kiusa sanoa, että muksuluuri. Mä käytän aina muksuluuri-sanaa, kun puhutaan maksumuureista. Mutta siis tosiaan siis tilannehan on se, että nyt kun rebottasimme tämän podcastimme tässä uudelleen kevät-kesällä 2022, niin totesimme, että himputti sentään, ruvetaan pyytämään kuulijoilta rahaa. Ja mä nyt avaan ihan vähän, mikä se taustaajatus on siinä. No siis osaltaan se on se, että ensinnäkin me kuljettiin hattukourassa tuolla muutamien podcast-julkaisijoiden luona ja kysyttiin, että haluaisitteko ostaa. Ja sitten sitä räkästä naurua. Ne hymyili kohteliasta ja sanoi, että ei. Koska meillä on siis pitkään ollut niin kuin monta vuotta, että me ollaan ollut monta vuotta tauolla ja välillä ollut semmoinen, että pitäisikö tässä podcastailla yhdessä. Okei, no sitten tullaan siis tähän, että emme saa ketään muuta maksamaan etukäteen siitä, ikään kuin kuittaamaan kulut etukäteen. No mitä muita vaihtoehtoja on sitten? No aika perus tähän digimedia, että joko se on mainonta tai sitten se on tilausmaksut. Mainonta, podcast CPM, eli se määrä rahaa, minkä saa 1000 mainoksen toistamisesta, ne ei ole kovin kummosia. Suomessa kuulee välillä siterattavan semmoista summaa kuin 10 euroa, siis 10 euroa 1000 jaksolatauksesta. Jenkkilässä päästään moninkertaisiin summiin, se voi olla useita kymmeniä, mutta silti se tarkoittaa sitä, että pitää olla siis kymmeniä tai satoja tuhansia latauksia per jakso, että jokainen jakso tuottaisi mainoksilla niin paljon, että siinä on mitään järkeä, tai se pitäisi vuorata täynnä niitä mainoksia, eikä se siltikään ihan toimisi. Eli siis siinä on niin kuin hyvin pitkä matka siitä podcastin aloittamisesta siihen, että on kerätty sellainen yleisömäärä, että ne mainokset siellä tuottaa mitään. Ja miksipä kukaan mainostaja rupeaa siinä välissä heittämään rahaa sisään. Joten tästä jäi loogisesti ikään kuin jäljelle se, että entä jos me pyydettäisiin ihmisiltä suoraan rahaa? Ja siinä oli muutamia peruspalikoita, mitä pyöriteltiin. Siis osaltaan niin kuin se, että kaikki nämä jaksot tulee olemaan ilmaiseksi kuultavissa. Me tehdään nyt vähän just semmoista, maksajat saa etukäteen kuultavaksi. Osa jaksoista tulee reilusti aiemmin jne. Mutta niin kuin, tietyllä tavalla mä ajattelin, että tämä on niin kuin mesenointia kuulijoiden puolesta. Me tehdään tämä anyways. Siis kukaan ei pääse sanomaan, että en kuullut vikasietotilaa, kun en voinut maksaa. Siis olisi pikemminkin niin, että kaikki joutuisi kuuntelemaan vikasietotilaa. Sitten niin kuin, ja joutuisivat maksamaan. Juuri näin, tässä ei olisi mitään ongelmaa. Mutta et siinä haettiin just semmoista tasapainoa, että koska sen jälkeen, kun mä oon niin kuin nämä podcastit tehty, niin tähänhän siis menee, meiltä kolmelta menee aikaa. Sitten me siis maksetaan ihmisille siitä, että nämä jaksot leikataan ja käsitellään. Että tämä ei ole tosiaan pelkkää raakamateriaalia, vaikka me ollaankin toki erittäin sujuvassa naisia ihmisiä. Eikä meissä muutenkaan juuri ole mitään virheitä. Eli siis tässä on niin kuin tietty kustannus, mutta se on tässä, niin kuin aikaisemmin sanoin, sehän on siis kiinteä kustannus. Eli se, että jos meillä on 10 kuulijaa tai jos meillä on 100 kuulijaa, niin se ei vaikuta siihen kustannukseen, siihen työmäärään millään tavalla. Ja tästä myös seuraa sitten se, että periaatteessa me voidaan hakea semmoista määrää, että saatettaisiin saada meidän mittakaavalla sen verran maksavia asiakkaita, että me saataisiin just ne tekemisen niin kuin suorat kulut kuitattua, jonka jälkeen sitten meidän aika
on ehkä toistaiseksi ilmaista. Mutta nyt myös kysymys, että miten menee tällä hetkellä? No toteaisin, että tämä on siis hetkinen. Odottakaa, käyn ottamassa rahakylmyn tässä kohtaa. Kolikoissa, kuten Roope Ankka. Tämä on siis viides jakso, jota äänitetään, ja meillä on tällä hetkellä kertynyt niin paljon rahaa, että niillä maksetaan noin yhden tai kahden jakson kustannukset. Me ollaan siis tänä keväänä tekemässä 10 jaksoa, eli siis ei olla vielä siinä pisteessä, että tämän tekeminen olisi meille pelkkä aikakustannus, vaan tämä maksaa ihan aidosti rahaa, siis maksan tämän. Me maksamme tämän. Maksamme tämän, kyllä. Ja se on musta ihan ok, siis siinä mielessä myös, että tämän kevään niiden 10 jakson tai tämän kevätkesän 10 jakson ideana ei ole varsinaisesti tuottaa rahaa. Että vaikka niin kuin me saataisiin koko ajan lisää maksavia asiakkaita, niin se yksinkertaisesti vaatii siis paljon aikaa ja jaksoja. Ja tämä on pikemminkin sen katsomista, että onko nämä hinnoittelut ja sitten ne asiat, mitä sitä rahaa vastaan saa, semmoisia, että ketään kiinnostaa maksaa yhtään mitään. Tämä on siis niin kuin kovat, jotka testaa tuotannossa tyyppistä meininkiä. Liveksi perjantaina. Kyllä. Siitä on yhdessä Slackissa on semmoinen hirttoköysiemoji, jonka shortcode on perjantai deploy. Kari voisi selittää tämän vitsi heille, jotka eivät tiedä, mistä siinä oli kyse. No ennen aikaa, niin se selitti. Mutta siis, nyt kun mä vaan löydän tätä oikean välilehden, niin tällä hetkellähän meillä on 3 maksuporrasta, jotka ovat vikasietotilan ystävä, 8 € kuukaudessa, tosin pyöristettynä Simo Tyylin 799. Sen niin jaloksi emme päässeet mekään, että olisimme laittaneet tasahinnan, vaan kyllä sinne pantiin sen. Eli 8 € kuukaudessa. Onko 8 € niin kuin yhdestä mediatuotteesta paljon vai vähän? Kuinka monta lakupatukkaa se laskennallisesti? No se on kuitenkin niin kuin mitä yli puoli Netflixiä. Niin. Siis niin kuin, että niin. Onhan se, myönnän ihan suoraan, että se on niin kuin isohko summa ja silti se on meidän halvin taso. Ja tässä tullaan just niin kuin nyt niihin transaktiokustannuksiin ja muihin. Kyllä. Että kun tuosta otetaan pois tässä järjestyksessä maksumuurifirman supporting castin kulut, maksun välittäjän eli Stripein kulut ja arvon lisävero, niin että sitä tulee niin kuin, oliko se ollut 1,5 €? Joo, 1,5 €. Siis jää 1,5 €. Kyllä, niin. Siis meillä jää 1,5 € per nokka. Joo. Kuukaudessa. Ja me on luvattu tehdä jakso per viikko. Mä olen epäillyt tätä mun sitoutumista. Mun bisnesneros on valtava. Mutta siis tällähän ei ole tietenkään kenellekään kuulija kuluttajalle mitään väliä. Että sehän pikemminkin se katsoo, jos se vertaa sitä johonkin muuhun. Ja niin kuin myös, että voin saada tuolla samalla hinnalla tai vähän isommalla hinnalla, voi saada jonkun palvelun, missä on vaikka just bundlattuna paljon sisältöä. Tämä on niin ihan selkeä, että on todella hankalaa yhtä tuotetta myymällä saada se hinta semmoiselle tasolle, että se ei tuntuisi korkealta. Joten tavallaan mä ajattelin, että okei, hyväksytään se, että hinta on korkea. No sitten meillä on vikasietotilan tukia, joka on 15 € kuukaudessa, siis noin tuplat siihen edelliseen verrattuna. Ja sitten meillä on vikasietotilan sankari, joka on 100 € vuodessa. Se, että nämä on kuukausi ja vuosi, osaltaan liittyy siihen, miten toi maksumuurisofta toimii. Se, että ei saanut semmoista suoraan, että per kausi. Sen olisi voinut tehdä myös siihen, mutta siellä on automaattisesti toi kuukausihinta. Ja tässähän nyt on ihan tämmöistä niin kuin vanhaa hinnoitteluviisautta takana, että meillä on siellä 3 hintaporrasta sen takia, että kun yksi niistä on selkeästi kalliimpi kuin muut, niin se saa sen toisiksi kalleimman näyttämään halvemmalta. Että jos joku ei ole tätä vielä tajunnut, niin nyt kerron sen. Että ovella psykologia paljastetaan tässä nyt. kyllä. Mutta siis pointti on siinä, että koska me on myös puhuttu siitä silloin, kun suunniteltiin, että mitä ekstraa me tarjotaan, koska pitää myös niin kuin katsoa sitä rajaa, että jos me ikään kuin tehtäisiin paljon semmoista lisämateriaalia, joka tarjotaan vain maksaville asiakkaille, niin se nostaa siis sitä tekemisen kustannuksia aika paljon, koska meillä ei tule välittömästi olemaan todella paljon maksajia. Se ei ikään kuin mene niin, että lisämateriaalia tekemällä generoisimme lisää tilauksia. Kyllä se on pikemminkin silleen perse edellä puuhun ehkä mallinnettavissa, että tämän verran voisi tulla rahaa, mitäs kivaa sillä voisi tehdä. Mutta kaiken kaikkiaan tässä vaiheessa on musta liian varhaista sanoa, mitä tapahtuu. Mä oon ihmetellyt joka ikistä, joka on tilannut. Mä oon ihmetellyt etenkin noita sankareita, että mikä teitä vaivaa. Siis ihanaa, että te olette tollaisia. Mutta se menee hyvin selvästi, että eiväthän he maksa kustannuksista niin, tässä. Niin. Kyllä se on se maksava asia joku muu. Ja sitten vielä vikana tämä, että miksi kuukausimaksu, miksi ei kertamaksu, vaikka toi per vuosi onkin jossain määrin kertamaksu. Kyllähän se menee maksumuuriteknologian lisäksi myös siihen, että jos rakentaisi semmoisen systeemin, jossa ihminen maksaisi yhdestä kaudesta, sen pystyisi itse asiassa virittämään niin kuin vähän purukumia, mutta sen saisi tapahtumaan. Ongelmaksi tulee se, että mitä sitten, kun me tehdään seuraava kausi? Siis sen takiahan tavallaan jatkuvia tilauksia myös harrastetaan. Että ei pelkästään se, että kuluttajan rahat voi riittää nyt paremmin. Siis on ehkä helpompi maksaa 10 nyt ja sitten seuraavina kuukausina myös 10 kuin 100 kerralla. Mutta se, että jos maksan 100 nyt ja sitten tulee vuoden päästä ja sanon, että anna uudestaan 100, niin se on joka kerta niin kuin tuskallinen homma verrattuna siihen, että hei, annatko mulle 10 joka kuukausi. Et niin se vaan niin kuin liskoaivo tässä houkuttelee tämmöiseen myyjätoimintaan. Mutta mä jotenkin ajattelin, että pystyn seisomaan ylpeänä tämän takana, miten tätä hommaa tehdään. Ja
jos rahulia virtaa sisään, niin ilomielin tehdään podcastia lisää myös jatkossa. Tämä on nyt tämän ensimmäisen 10 jakson ajalta tämmöinen testi, että lähdetään pelaamaan omaa peliä ja katsoa, riittääkö vuoden 95 vai 2022 maailmanmestaruut, että mikä on lopputulos. Vikasietotila on kuulijoiden tukema podcast. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus maksaa meille tämän ohjelman tekemisestä, niin se turvaa tämän jatkuvuuden ja on ihanaa. Saat siitä vastineeksi kaikkea kivaa, kuten chattailumahdollisuuksia, hieman sisältöekstraa ja ehkä tarroja, jos pääset sopivalle tasolle. Siis mene meidän kotisivuille vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet, miten saadaan homman toimimaan. Samalla pääset tosiaan myös eroon näistä mainoksista. Vikasietotilan loppuosio on todistusti käänteinen umpisuolen lisäke, siis meistä on hyötyä toisin kuin sitä umpisuolen lisäkkeestä. Olemme siis paksusuoli enemmän kuin umpisuoli. Meitä ei voi leikata pois. Sen käsittääkseni onkaan jotain paperita, missä sanotaan, että ehkä sillä voisi olla. Osan voisi leikata. Varsinaisesti liittynyt asia. Mun pointti oli siinä, että nyt olemme siinä osiossa, joka tulee aina sen varsinaisen keskustelun jälkeen, ja tämä on hyödyllinen toisin kuin ehkä se umpisuoli lisäke. No niin, lähdetäänpäs tällä kertaa siitä, että Panu voisi kertoa, että miten tekee elämästä miellyttävämmällä tavalla tietoturvallisempaa. Kyllä, ja kerron tämän myös siksi, että tässä on sovellus, jota kannattaa tukea liittyen tähän meidän äskeiseen pölinään. Eli Bitwarden, joka on tämmöinen niin kuin avoimen lähdekoodin salasanamanageri, niin kuin hoitaa käytännössä kaikki tämmöiset salasanatarpeet, jopa niin kuin ihan tässä ilmaissa versiossaan. Tarjoaa siis sovellukset tietokoneelle, mobiiliin, selalaajennuksen, jolla voi täyttää siis kentät automaattisesti. Mä itse käytin aikoinaan niin pitkään erilaisia KeyPass-versioita ja jossain vaiheessa One Passwordia, mutta nyt mä oon käyttänyt tätä jo monta vuotta. Et se tarjoaa niin kuin ihan ilmaisversion, sopii sellaisena moneen käyttöön, sisältää rajattoman määrän niin kuin laitteita ja sovelluksia, tarjoaa kaksivaiheisen tunnistamisen ja näin. Ja mukana kaikki siis salasanageneraattorit ja muut vastaavat ominaisuudet, jotka on tuttuja muistakin salasanamanagereista. Mutta maksullinen versio kannattaa hankkia ihan jo niin kuin tukemistarkoituksessa. Se tuo siis myös niin kuin lisätilaa ja mikä parasta, niin sen niin kuin voi käyttää myös niin kuin tunnistetikkuja, että YubiKeyta ja tämän tyyppisiä. Mutta siinä maksullisessa versiossakin on, siinä on, niin kuin, siinä on myös hyvin huokea vuosimaksu, 10 taalaa, jos ottaa vuodeksi kerrallaan. Kuluttajapaketteihin kuuluu myös huokea perhepaketti ja yrityksillä on omat niin kuin pakettinsa. Mutta tämä on niin kuin todella kannatettava niin kuin hanke. Kaikkien meidän pitää hallita niitä meidän salasanoja. Ne pitää olla turvassa, ne pitää olla pitkää ja näin päin pois. Monimutkaiset tiedät tämän kaiken, mutta Bitwarden, erittäin lämmin suositus ja tukekaa please sitä kehittäjäryhmää. Meillä on kanssa ollut käytössä siis sekä itsellä että meidän pienessä firmassa ja niin kuin mä diikkaan muun muassa siitä, että siinä toimii tosiaan se kaksivaiheinen vahvistus hyvin. Mm-hmm. Eli että ensin yhdellä näppäimenpainalluksella täyttyy käyttäjätunnus ja salasana, sitten kun painaa login-nappia, niin se valmiiksi laittaa leikepöydälle sen niin kuin muuttuvan koodin, joten tarvitsee vaan niin kuin copy-pastea tai siis niin kuin omppu vielä liittää siihen kenttään. Että se tekee niin kuin tuossa two-factorin käytössä tosi kivaa. Ja toinen on se, että se tosiaan toimii siis kännyköissä ihan hämmentävän hyvin todella eri sovelluksissa. Todella hyvin. Kyllä, eli lähes sovelluksessa, kun sovelluksessa toimii se, se automaattitäyttö, mikä helpottaa elämää. Välillä on rajatapauksia, mutta eipä niistä nyt enää. Sen sijaan mä aion valittaa asiasta, joka liittyy salasanamanagereihin. Nyt voi olla, että tämä tapahtuu, tai siis tämä tapahtuu tällä hetkellä Bitwardenin kanssa, koska mäkin käyn tästä. Mutta se ei liity siihen ohjelmaan. On nimittäin muutamia sellaisia nettisivuja, jotka, siis mä oon päätellyt, että niinku, ne ei vaan tykkää siitä, että käyttää salasanamanageria. Se ehkä liittyy niinku CAPTCHA-ruutien täyttämiseen, mutta esimerkiksi niin, että kun mä yritän kirjautua Spotifyhin selaimella, jotta mä pääsen katsomaan, että miten paljon vikasietotilaa on kuunneltu tietenkin Analytica dashboardilta, niin se ei vaan toimi, jos mä käytän salasanamanageria. Eli jos mä niinku selaimen salasanamanagerin pluginista painan, että täytän nämä kentät, sitten lyön enteriä, niin mitään ei tapahdu. Jos mä sen sijaan copy-pastaan ensin käyttäjätunnuksen ja liiman sen siihen kenttään, ja sitten kopioin salasanan liiman sen siihen kenttään, niin sen jälkeen niinku enter toimii. Ja mä en siis keksi mitään muuta selitystä kuin, että siellä on joku skriptinpätkä tai joku muu, joka katsoo, että, niinku, että nämä on tehty väärässä järjestyksessä tai väärällä tavalla. Mä oon törmännyt yhteen semmoiseen foorumiin itse asiassa, jossa tuli suoraan virheilmoitus, että
niin kuin jotenkin, että täytit kentät niin nopeasti, että olet robotti, joten et pääse sisään. Se oli RML, että terveisiä vaan sen Saksaan, mutta mua ihmetti, mä nimittäin klikkaan siis just silleen Safarista, että kaikki lisäosat pois päältä, että miksi helvetissä tämä ei toimi niin kuin tämä, ja pannaan VPN päälle ja pois päältä, ja onko kaikissa vipeissä, siis koska se toimi toisella selaimella. Mutta sitten nyt mä oon niin kuin siis tosiaan päätynyt siihen, että kuin joku raakalainen, niin siellä en pääse yhtä nappia painamalla sisälle, mutta pääsenpä sitten kuitenkin. Kysymys on vain Daniel Ekin kusipäisestä. Se on just näin, se jotenkin, se ei halua, että minä pääsen sisään. Kari, mitä meidän pitäisi lukea tällä kertaa? No mä suosittelen tämmöistä artikkelia, joka on jo itse asiassa, mitä sitä on, 5 vuotta vanha, mutta hyödyllinen ja sikäli liittyy tämän kertaiseen aiheeseen, että tässä kysymys on rahoista ja ostamisesta ja tarjonnasta ja niin edelleen, koska kaikki, jotka ylipäätään tästä asiasta on kiinnostuneita tietää tämän niin sanotun pitkän hännän teorian, joka jos tiedätte, mitä tarkoitan. Nudge, eli se on tosi ohut ja sitä käytetään kyllä, harvoin. Ja se haisee omituisena. Mutta Chris Anderson, Wired-lehden entinen päätoimittaja vuonna 2004, lanseerasi tämän pitkän hännän teorian, joka liittyy siis siihen, että obskuuriakin kamaa voi ostaa, koska verkko mahdollistaa loputtoman tarjonnan ja sitä kautta kaikki löytävät jopa ne oudot friikit, jotka katsoo vain mustavalkoisia venäläisiä elokuvia, niin niillekin löytyy globaali iso markkina. Tämä, tämä teoria on kääntynyt semmoiseksi yleiseksi totuudeksi, että kaikki niin kuin tietää tämän teoriaa ja kaikki on sitä mieltä, että tämä teoria on totta. Mutta tässä artikkelissa, joka löytyy Mediumista ja löytyy tietysti show notesista, jonka nimi on The Long Tail When a Famous Theory Gets Almost All Wrong, niin pyrkii debunkkaamaan sitä teoriaa ja tekee se mun mielestä aika vakuuttavasti ja tavallaan niin kuin lähtee siitä, että tämmöisiä eklektisiä yleisöjä ei oikeastaan ole olemassa, että vaikka olen osa yleisöä, joka katsoo mustavalkoisia venäläisiä elokuvia, niin todennäköisesti silti vaan katson uusintoina Sinkkuelämää sarjan jaksoja. Mä aina kiehtovaa nähdä, kun ihmiset improvisoi jotain esimerkkiä, että minkälaisia detaileja sinne sitten tuleekaan. Meni ei tiedä. Mutta tarkemmin tästä siis tässä artikkelissa, joka löytyy, linkki siihen löytyy show notesista. Ja näin, meillä on jälleen paketissa yksi digitaalinen hyödyke. Kiitoksia oikein Kari tykkää sisäelimistä. Kiitoksia oikein paljon siitä, että kuuntelit tämän jakson. Kiitoksia kaikille, jotka ovat liittyneet jo tukijoiksi. Kiitoksia heille, jotka tekevät tämän ohjelman You Know Who You Are -risto. Mutta ei sitten mitään muuta kuin seuraavaa jaksoa odotellessa. En nyt aio keksiä tähän mitään nasevaa loppuviisausta. Totean vaan, että kiitos ja kuulemiin. Moi moi. Moikka.